erityisen mielelläni toivotan sinut tervetulleeksi, koska olet Helsingin, olen ymmärtänyt, että olet Helsingin kulttuuri- ja kirjastolautakunnan jäsen. Eli tämän vuoden loppuun. Melkein kirjastoihminen. Ja mun nimeni on Terhi Nikulainen ja työskentelen tässä kirjastossa. Tiia, sä oot myös valtuutettu Helsingissä ilmeisesti myös tämän kauden loppuun. Ja sitten oot uskontotieteilijä. Joo, näin on. Mä olen tällainen tyypillinen akateeminen sekatyöläinen, että nyt mä juuri sain koko rahoituksen tänään ja eilen tietoon mun seuraavan tietokirjaan, mutta se oli arpapeliä, etteikö mä seuraavaksi mun väitöskirjaan vai jatkan tätä populaaritietokirjallisuutta, mutta mä oon tosiaan humanistisen koulutuksen sain uskontotieteilijä ja väitöskirjassa käsittelen myös näitä sukupuolikysymyksiä. Eli tämmönen kirja, ensimmäinen laatuaan Suomessa, tai suomeksi kirjoitettu transsukupuolisuudesta. Ja täällä takana lukee, että tämä transsukupuolen muunnelmia on yleistajuinen tietoteos epätavallisiksi leimatuista sukupuolen ilmentymistä. Kirja kertoo sukupuolirajojen haastamisesta ja ylittämisestä, sukupuoli-identiteetin ristiriidoista ja anatomisen sukupuolen variaatioista. Eli muun muassa asioista ja ihmisistä, joista puhuttaessa käytetään termejä sukupuolivähemmistöt ja transihmiset. Trans on latinaa ja tarkoittaa tuolla puolella tai toiselle puolelle ylitse menemistä tai näin. Ja sen takia se on monien sukupuolen muunnelmia kuvaavien käsitteiden etuosa. Meille tutuimpia käsitteitä suomen kielessä on transvestiitti ja tämä transsukupuolinen. Niin kuin Imatran kirkkoherran tapauksessa kysymys on transsukupuolisuudesta, jossa ihminen ikään kuin ulkoapäin katsoen siirtyy rajan yli sukupuolesta toiseen, vaikka oma kokemus on tietysti hänellä sama ollut aina. No sitten tässä, kun Suomessa on tullut viimeksi tämä kirkon yhteydessä esille, niin sä oot käsitellyt tässä myös, miten kirkon piirissä varhaisempinakin vuosisatoina on ollut vähän erilaistakin suhtautumista. Kerrotko sä vähän jotain? Esimerkiksi mua kiinnosti tämä Tetlan legenda kirkon piiristä. Joo, nyt kun mä olen seurannut sivusta tätä Imatra-keissiä, joka varmaan kaikille on tuttu, niin on taas noussut esille se, miten vähän me tiedetään meidän omasta kulttuurihistoriasta ja kristinuskon historiasta ja siitä, mitä sieltä löytyy. Meillä on monella ehkä ihan syystäkin, jopa myöskin semmoinen, myös kristityillä, sellainen käsitys kristillisestä uskonnosta tai kristinuskosta, että kysymys on ehkä vähän sukupuolinihkeästä tai seksuaalikielteisestä ja vähän niin kuin ruumisvihamielisestä ja vähän niin kuin naisvihamielisestäkin uskonnosta. Ja kaikkihan tämä on ihan totta jollain tasolla. No. Ja sitten me kaikki varmaan tunnetaan kuuluisampi mies noin maailmanlaajuisesti, Sigmund Freud, joka on seksuaalisuuden kehittymistä niin selittänyt nimenomaan psykologiselta kannalta ja psyykkisten häiriöiden näkökulmasta. Niin miten sä voi kiinnostaa? Se ei tullut mun mielestä täysin selvästi tässä kirjassa esille, tai kun se on niin moninaiset ne selitysperusteetkin, että tämmöinen biologinen selitysperuste kontra vuorovaikutukseen tai psykologiaan liittyvä selitysperuste, sillä on hirveän paljon vaikutusta siihen, esimerkiksi miten hoidetaan tai miten suhtaudutaan. Niin. Kyllä. Joo, siis musta on aika kiinnostavaa, sitä käy tulla ajatelleeksi kauhean usein, että tosiaan 1800-luvulla jo on ihan vakavasti pohdittu, tai jos mä ajatellaan vaikka Freudin ja Hirschfeldin asiakkaita tai potilaita, niin siellä on todennäköisesti hyvin samanlaisissa elämäntilanteissa eläviä ihmisiä, miehiä, jotka kokee, että heidän täytyy välillä eläytyä naisen rooliin, pukeutua naiseksi, tai miesvartaloon syntyneet ihmisiä, jotka kokee olevansa naisia, aika paljon vähemmän toisinpäin. Ja sitten nämä tulkinnat on johtanut, tai itse asiassa Freudhan ei myöskään välttämättä niin kuin millään tavalla, ei kaikki hänenkään teoriansa arvota niin, että tämä olisi nyt jotenkin, että tähän pitäisi suhtautua, että ei Freudistakaan seuraa, että suhtautua kielteisesti tai todeta, että ihmiset on niin kuin kehittyvä. Eiköhän ole sitä, että biseksuaalinen. Niin. No joo, siitä voi puhua pitkäänkin, mutta että jos ajattelee taas niin kuin nykytutkimusta, niin viime vuosina
on yhä voimakkaammin ja voimakkaammin näyttää siltä, että tutkimus kallistuu siihen suuntaan, että esimerkiksi nimenomaan transsukupuolisuuden kohdalla aletaan sekä löytää että etsiä enemmän geneettisiä tai jollain tavalla hormonitoimintaan, aivotoimintaan liittyviä syitä. Tällä hetkellä transsukupuolisuus, niin kuin transvestisuuskin, on länsimaissa sairausluokituksessa, siellä psykiatrisissa sairauksissa, ne on persoonallisuushäiriöitä tai muuta vastaavaa. Ja kun ajatellaan, että transsukupuolisuudessa kuitenkin on hyväksytty jo vuosikymmenen sitten ainoaksi järkeväksi hoidoksi joku ihan muu kuin psykiatrinen hoito, eli nimenomaan sukupuolen korjausprosessi, jossa käytetään hormonaalisia ja kirurgisia välineitä ja näin poispäin, niin ristiriita on aika iso, että meillä on ikään kuin psykiatrinen häiriö, jota hoidetaan somaattisesti. Sitten taas niin kun kulttuuritutkijana ja tieteentekijänä niin kun mä oon miettinyt sitä, että mikä siinä on, että meidän tiedemaailma hukkaa tämän tilaisuuden. Että me opittaisiin aivan valtavasti semmoisia asioita sukupuolesta, mitä me ei voida millään muulla keinolla tutkia, jos me tutkittaisiin esimerkiksi transsukupuolisen ihmisen sukupuolen korjausprosessia. Mehän jatkuvasti keskustellaan tämmöistä asioista, että mikä johtuu kasvatuksesta ja mikä johtuu biologiasta ja hormoneista ja näin. Tässä prosessissa tulee täysin selville. Mun mielestä esimerkiksi näyttää ihan selvältä, että tämä niin sanottu tosiasia, että miehet ei itke. Mä voin kertoa teille miehet, että se ei joudu pelkästään siitä, että teitä on kasvatettu pojiksi. Että siitä on kyllä myös iso osa hormonitoimintaa. Mä en ollut se, että ihmiset on katsonut, että onpa kiinnostavan näköinen kirja. Sitten on lukenut sen ja sitten on huokassut, että tämä oli aivan jumalattoman paljon kiinnostavampi kuin ne odotti. Että ei ne tiennyt mitä. Sehän tässä tematiikassa just on, että me ei tiedetä edes, mitä se pitää sisällä. Ei me tiedetä, mitä sukupuoli on. Ja mä yritän nyt vähän sitä tässä liittyen näihin vierauden pelkoa ja näin. Transihmiset on myös aika rankan viharikosten ja väkivallan kohteina meidänkin yhteisössä ja yhteiskunnassa hyvin usein. Ja aina silloin, kun puhutaan julkisuudessa transihmisistä, myöskin Imatran kirkkoherra valitettavasti on niin kuin osaltaan vastuussa siitä, että se nostaa myös sen vastareaktion esille. Eli jokaisen myönteisen jutun tai julkaistun kirjan, niin mä tiedän, että siitä seurauksena on myös se, että ne, joille se on todella punainen vaate, yhtäkkiä näkeekin vielä enemmän kadulla epäilyttävän näköisiä ihmisiä ja kohdistaa sitä omaa pelkoa ja vihansa enemmän. Mutta silti mä pidän tärkeämpänä sitä, että asioista puhutaan kuin niistä, että niistä ei puhuta. Haluan kiittää nyt erityisesti kumpaakin kirjailijaa. Oli aivan ihanaa, että tulitte tänne. Kiitos. Ja nyt minäkin sanon, että aplodit kummallekin.